peloi. Miltä tää, tuntuuko tää jumalattomalta menolta, kun munista on napakenkkejä? Ei, tää on ihan, kato luonnon juttu, kato siinä ei ole mitään semmoista tehtyä. Se on luonnonlaki. Niin. Kato, siinä on kaveria yritetty vaan vähän valjastaa, mutta ne ei ole ymmärtänyt sitä, mitä tarkoittaa, kun valjastetaan. Onhan tuoskin valjastaminen. Idea on niinku oikea, mutta niin. Kyllä. Vetonuppi on tiukka. Kyllä. Mikä toi pullo on tuolla? Se raittiusmiehenä ihmettelen sitä, mutta se kuulemma kuuluu halkopinoon. Missä tässä on? Ollut sinne sisään eikä Joo, mutta se on tämmöinen etsintä tehtävää yleisölle tehdä se havainto ja tajuta, mistä on kyse. Kerropas vähän, mistä tässä on kysymys. Taidehallissa ollaan suuressa näyttelyssä. Suuren juhlan suuremmoisten avajaisten keskellä. Näin mahtavaa fiilistä taidehallissa kyllä harvoin ollut, täytyy sanoa. Kerropas, mistä tässä on kyse. Meillä kun MSL:ssä mietittiin, että miten 50 vuotta pitäisi juhlia ja jostain syntyi ajatus, että kyllä se on kyse juurista monella tapaa. Että käsite juurettomuus, kaikkineen, se kertoo hyvin paljon tämän liikkeen hengestä ja sielusta. Ja siitä se kehkeytyi sitten ajatus, että tämä voisi olla taidenäyttelyn muodossa. Perustamisen taustalla oli sekä tietysti tämmöinen maaseudun kulttuuri- ja sivistystyö. Kyllä siinä oli myös poliittista taustaa sillä tavalla, että vasemmistolaiset, etenkin kommunistien toiminta kulttuuri- ja sivistysrintamalla eteni hyvin nopeasti ja voimakkaasti. Haluttiin luoda vaihtoehtoja, myös vastapainoa tälle. Ja tämä oli taustalla siinä, että synnytettiin Maaseudun sivistysliitto-niminen järjestö. Ja se sai sitten vuosikymmenten mittaan. Se osallistui hyvin paljon kulttuuripoliittisten päätösten valmisteluun lausunnonantajana ja sillä oli vaikutusvaltaa maan kulttuuripolitiikkaa valmisteltaessa. Mutta sitten sen koko ajan se toinen pääjuoni on ollut opintotoiminta. Parhaimmillaan meillä on ollut tuhansia opintokerhoja vuosittain ja kyllä viimekin vuonna toista 100 000 suomalaista aikuistiimistä osallistui meidän kursseille. Annettiin tällä näyttelyllä oikeastaan niin kuin sanan sijaan ja puheenvuoroa kymmenkunnalle nykytaiteilijalle kuvata heidän kuvansa siitä, miten he kokevat luonnon ja maaseudun. Ja tulos on minusta silmiä avaava. Mistä tää lähti Tämä koura? Maan koura. Ensiksi oltiin niinku olevinaan fiksuja ja mietittiin semmoista, että egyptiläisillä oli joku semmoinen Atonin kultti, minkä symboli oli auringosta tuleva säde ja sitten sen päällä se oli niinku hanska tai käsi. Niin. Se oli niinku samalla niinku tosi jotenkin surrealistisen näköinen. Se on nyt ollut yksi, mikä on jäänyt mieleen, mutta sitten semmoinen toinen on, että katsoi niinku työmiehen tai tommosen kun tekee kun rankkaa työtä, niin sen käsiä, niin se on niinku vähän niinku ullakko. Täynnä kaikki, tiedätkö niinku viivoja ja muistoja ja kaikki on niinku siinä. Sen ei tarvitse niinku mitään muuta kuin lätkästä se pöytään. Niin voi olla joko hiljaa tai lähteä keskustelemaan. Ja oma niinku käsi tässä on semmoinen tosi niinku, en tiedä minkälainen käsi, joku Shakin pelaaja verrattuna, mutta siinä ei ole mitään semmoista. Et se ei ole lähtenyt niinku tulemaan. Tuossa on yksi mäntsäläläinen maanviljelijä, kenellä oli tarpeeksi iso käsi ja siinä oli semmoinen niinku se rauhallisuus ja niinku kaikki oli siinä. Kulttuurityössä me olemme halunneet hakea oman ilmeemme ja ikään kuin oman tonttimme. Moni voi määritellä se monellakin tapaa, mutta minusta siinä yksi sellainen kantava linja on se, että on tämmöinen ihmisen ja luonnon välinen yhteisvaikutus. Mikä nyt on äärimmäisen tärkeää. Suomalainen työ ja luonto ja se, että on sitä alkuperäistä luontoa, mutta me haluamme myös olla mukana siinä luonnossa, jota ihminen muokkaa koko ajan, jossa ihminen on osana. Kaupunkihan on myös luontoa. Kaupunki on myös luontoa. Sitä rajalinjaa ei ole. Mä luulen, että Suomessa kuitenkin olisi hyvä, että luontokeskustelu
luontokeskustelua avarrettaisiin sillä tavalla, että nähtäisiin, että luonnolla ja kulttuurilla on nimenomaan Suomen kohdalla hirvittävän tiukka side myös keskenään. Ja suomalaisuus on hyvin pitkälti luonnossa elämistä. Mä luulen, että suomalaiset ikään kuin tässä kansainvälistymisessä löytävät parhaiten itsensä hakemalla myös niitä juuria, jotka kytkee meidät luontoon. Metsä on suomalaisten sielu. Metsä Se on meidän jotain, mitä sielu. meillä olisi antaa. On, sitä antaa. Muutakin kuin selluna. Kyllä. Sen kanssa jokainen kokee hyvin syvästi. Tampereen kaupungin kanssa tuli ongelmia tällä Heimolla, että Joo. se ei saa rakentaa ulkorakennusta. Joo. Ja sitten se rakenti tämmöinen on sallittu. Niin, puupini saa. Kyllähän MSL:llä, kun me olemme halunneet tämän nykytaiteen muodossa tuoda, niin haluamme myös siltä tavalla suomalaisia opettaa nykytaiteeseen. Suomalaisilla on aivan turhia ennakkoluuloja nykytaidetta. Niin, koska näistä halkopinoista nähdään, että nykytaidessa syntyy se on niin hyvin moninaista. takapihoilla. Se syntyy Niin. takapihoilla. Aivan. Se syntyy takapihoilla. Ja mä voisin melkein itseni tunnistaa tuolta yhdestä kuvasta, kun tänäkin keväänä on tehnyt valtava iso halkopino, ja kun sen valmiiksi sain, niin teki mieli sanoa vaimolle, että tuottamaan valokkoa. Olisin seisonut se edessä. Aivan, sä voisit itse olla. Tuolla on yksi seisoo edessä Suomen lippu Salossa. Aivan.